Tervehdys, rakkaat internetin katselijat. Tervetuloa tänne Aaliavaruuslähetykseen. Sponsorinamme tänään jälleen Weyland Yutani ja lähetyksen nimenä 8. matkustaja. Ja sehän tarkoittaa sitä, että tänä iltana luvassa jälleen kurkistus tuonne xenomorfien synkkään maailmaan, avaruuden jäätävien muukalaisten meininkeihin. Vieraalle planeetalle nimeltä B45C jäätiin viimeksi. Sieltä meille vastaanotettiin avaruusalukselle USS Sheridanille jonkinnäköinen hätäkutsu SOS. Jokin on mennyt tuolla kaivosplaneetalla pieleen ja menimme sitä sitten tutkimaan luutnantti Eversti Herikseenin johdolla ja hänen monen kirjavien kumppaniensa. Ja sieltähän paljastui tietenkin sellainen ikävä tosiasia, että kaikki kaivostyöntekijät olivat kuolleet sinne muukalaisinfestaatioon. Ja taisipa siinä jo paljastua sekin, että kyseessä oli jokin tiedekoe, joka oli mennyt sitten vähän riistäytynyt käsistä. Ja viimeksihän tuo peli päättyi siihen, että koko homma kaatui meidän kun oltiin päästy takaisin tänne alukselle, mutta kokeillaan tänään Aliens A Comic Book Adventureia siis, ja kokeillaan, että menisikö se tällä kertaa vähän paremmin. Ja siellä sanotaan myös, että no mutta terve, tuli tänään itsekin taas striimiä pidettyä, mutta toisella kanavalla tuli testattua erilaista chattäystä. Kuva, jonka otin eilen hienosta taivaasta. Okei. Okay. Hieno taivas. Tänään täällä taas oli hirveä ukkosmyrsky taivas. Oli oikein kunnon jyrinät silleen, niin kuin, että koko talo tärisi. Mutta mä löysin tuossa nyt, kun mä yritin katsella vähän, että mitä kaikkea tähän peliin liittyy, niin mä löysin tuolta netistä mielenkiintoisen videon. Ja nyt mä oon ehkä saanut jopa nämä näytötkin toimimaan, että mä voisin näyttää sen tässä ennen kuin mennään siihen varsinaiseen peliin. Siis todellakin kysymyksessä on ranskalaisen pelitiimin tekemä seikkailupeli vuodelta 1995. Ja, siinä oli tällaista niin kuin 3D-mallinnettua animaatiota myös ja tämmöinen sensuroitu animaatiopätkä löytyi tuolta YouTubesta, joka on sitten vuodettu sinne jotenkin ohi virallisten kanavien. Tätä ei löydy siitä varsinaisesta pelistä, mutta tässä mainostetaan, että tämä on tehty ennen siis Toy Story 1, joka tietysti on kaikkien tuntema animaatio, tietokone, elokuva ja tehty PC:llä 486 CPU:lla, eli 486 prosessorilla, todella kuppasella laitteistolla, 3D Studio 2 ohjelmistoa käyttäen. Ja tämä on siis Cryo on tämä, joka on tehnyt tämän homman, mutta siis tosta se alkaa. Mä en tiedä, onko tämän ollut tarkoitus alun perin olla niin kuin tämän pelin alkudemo tai joku muu mainos tälle pelille, mutta tässä näkyy niin kuin tämmönen robottiallu. Synteettinen alieni, synth alien, joka jahtaa tollaista robottipukuun pukeutunutta tyyppiä. Ja tarina meni sillä tavalla, että koska näissä on aina tällaiset lisenssijutut. Tämähän on Alien-elokuvat, jotka omistaa Fox. Ja sitten on Alien-sarjakuvat, joiden omistussuhteet on tuolla Dark Horse-sarjakuvilla. Dark Horse-komiksilla. Niin sitten se, että miten tämä Cryo, tämä ranskalainen pelintekijäfirma, sai oikeuden tehdä Alien-pelin, oli se, että se lisensoi taas ne oikeudet niihin sarjakuviin ikään kuin tuolta Dark Horselta. Ja sen takia tämä pelin nimi on Aliens Comic Book Adventure. Mutta sitten tämä video, koska tämä näyttää liikaa elokuvalta, niin Fox kielsi tämän käyttämisen. Koska Fox omistaa sitten taas lisenssin siihen elokuvaan. Tämä on niin kuin todella jännä niin kuin tulkinnanvaraisuus, että olisiko tämän pelin sit pitänyt näyttää piirretyltä sarjakuvalta, niin sit se olisi ollut jotenkin parempi tai jotain, en tiedä. Mutta sen takia niin kuin tätä videota ei ole saanut näyttää sitten osana sitä peliä. Mikä on mielenkiintoista on, että tässä mennään tällaiseen muukalaisen pesään ja
Tuolla on tällaista hienoa gigeriaanista, biomekaanista meininkiä. Tuossa on niin tuollainen valtava tuollainen muukalaismuna, joka avautuu. Tuollaista mä en ole nähnyt aikaisemmin. Robottiallu meni rikki siinä. Savut tuli pihalle, mutta... Sitten toi äijä lähtee kiipeilemään tonne. Tai siis itse asiassa putos sinne sisälle jo, mutta... Nyt se avaa oven ja... Sieltä tulee 100 allua lisää ja ne taisi olla ihan oikeita alluja sitten, eikä robottialluja, en tiedä. Mutta tota, mielenkiintoinen mainospätkä, en ole tollaista nähnyt aikaisemmin. Ja tota, täällä on jopa yksi näistä pelin kehittäjistä täällä niin kuin kommentoi. Tuolla. Tuommoinen kuin Thomas Bollard. Nice to see that video again. This was my first professional job as a concept designer at Cryo Interactive. The video was banned by Fox for public vision because Fox owned the rights for the movies and Cryo owned the rights for the comic book. You know, the cinematic scene was judged too realistic by Fox to be comic related. So they said it was more movie related than comic related. Okei, okay. Ja tässä sanotaan myös, että se oli ensimmäinen kerta, kun liikekapturointia on käytetty videopelianimaatioissa. Eli ne oli hankkineet jonkun oikean tyypin, joka juoksi tuossa noita ja jotenkin kapturoineet sen liikkeet osaksi animaatiota. Mielenkiintoinen tämmöinen videopelihistoriallinen tausta tässä näin. Okei, okay, mutta niin... Ettei menisi pelkäksi historiapohdinnaksi, niin lähdetään nyt sitten katsomaan, että miltä se itse peli näyttää ja päästäänkö me siinä yhtään puusta pitkään. Se oli nimittäin hyvin kryptinen viime kerralla se homma, että mitä siinä taas piti oikeastaan tehdä, koska seikkailupeleissä nämä logiikat on yleensä vähän sellaisia epäselviä ja tuossa pelissä se erityisesti piti kyllä paikkaa. Mutta. Laitetaan DOS-boksit käyntiin. Tämä on siis DOS-peli. Ja onkohan tämä näytönvaihto nyt sitten taas sotkenut kaikki asetukset vai ei? Ei, kyllä se nyt asetti vähän paremmin. Joo, ihan hyvältähän se näyttää. Cryo Interactive esittää tai vesittää. Kyllä kun miettii tuota äskeistä alkudemoa, niin kyllä tää, en mä tiedä. Kyllä se olisi ollut hienompi ehkä kuin tää, mikä tähän sitten valikoitu tähän niin kuin lopulta, mutta... Jos kerran Foxen esittämisen esti, niin ei voi mitään. Eli Lord Game. Jaha, ja me ollaan pelattu jouluna tätä viimeksi näköjään. Eli toi olisi niin kuin viimeisin juttu. Viime vuonna. Eli ei olla tänä vuonna koskettu koko hommaa. Tämä on siis vuoden ensimmäinen 8. matkustaja jakso vissiinkin, eli selvä. Okay, let's go. Things are going to get hot. I'm with you. Joo, ja me yritettiin siinä niinku viimeksi vähän semmoista henkeä, että mehän ollaan nyt tuolla avaruusaluksessa, että eikö me voitaisiin nyt häipyä vaan tuolta. Koska meillä on kaikki tiedot jo, mitä tuolla tapahtuu, ja meillä on toimiva avaruusalus, mutta ehkä se ei sitten ole se oikea ratkaisu tässä näin. Katsotaan, keitä meitä nyt oikein on täällä. Status. Meillä on keltainen ja punainen avain, kahvikuppi,
näppäimistö, vihreä avainkin löytyy. Tuolta löytyy joku peli, musiikkilevy, irtokäsi, Crespin irtokäsi. Täältä löytyy, mitäs nää oikein? En mä tiedä, jotain laitteita. Okei, ja täältä löytyy tämmönen robotti. Landing infos. Kukas tää kaveri oikein oli? Taisi kerro näiden nimeä tässä suoraan. Okei, no mutta... Mä sen verran kattelin tota videota, että tuolla robotilla pitää saada jotain aikaiseksi. Nää laittaa nyt nää exoskeletonit päälle ja nyt ne on tämmösiä... robotteja vähän itsekin nää kaverit. Ja nyt ne menee sit seikkailemaan tonne. Vai meneekö? Noniin. Ja täällä on joku vaara, että noin allut tulee, koska tuossa on koko ajan tollaista ihme. This is out. Hetkonen nyt. Täällä on tollaista ihme. This hatch is not in service at this time. Ah, niin joo, me ollaan täällä näin. Eli tota... tässä pitää jotenkin itse kääntyillä jotenkin koko ajan niin, että osaa mennä oikeaan suuntaan. Siis tänne kun menee ylös, niin täällä oli joku tämmönen tietokone. Ja sit tuohon tietokoneeseen näköjään, niin tuohon network connectioniin pystyy käyttämään tota robottia. Eli jos ottaa tuon hetkinen nyt... ei. In use. Voiko sitä nyt laittaa tuohon? Joo. Robotti meni säätää terminaaliin, niin kuin R2D2 konsanaa. Joku spy-robotti. Joku juttu. Quang Expert Type Software. Robotin viimeinen käsky on tarkkailla sotilas Chipsteria, mutta nyt sitten kaikki käskyt on poistettu. This is much better. I apologize, but it's not easy to shut up when you're programmed to communicate with everybody like I am. Chapeau de fromage. Oh, I'm sorry. That was French, wasn't it? Ja sieltä paljastui tämmönen todella chattailevä, höpöttävä robotti yhtäkkiä. Mutta mikä pointti siinä sitten on, mitä sillä pitää tehdä, niin en ole aivan täysin varma, mutta... sen mä näin ainakin myös, että täällä kun mennään tänne näin, niin tota, se robotti osaa avata myös yhden kaapin täältä. Nimittäin, joo, tossa toi robotti tulee yhtäkkiä. Ne jostain syystä ne ei itse osaa vääntää tota auki. Robotin pitää osata avata toi lukko jotenkin. Ja mitä sieltä sitten löytyy? Take. Looks like a piece of an X-scanner. I might be able to repair it.
Here's an X-scanner. We better check out the whole base to see if there are any secret passages. Eli toi sä nyt jonkun X-skannerin, eli ilmeisesti jonkun röntgen-skannerin tai jonkun, millä voi etsiä salaisia alueita. Ja täältä löytyy näköjään myös kartta, eli se varmaan ehkä paljastaa sitten, missä täällä mahdollisesti ne on ne. On ne alueet. Miten? Do you want to destroy object? No. Mutta Config. Voinko mä tallentaa tähän? Niin miten mä voin käyttää tätä karttaa? Ei se on niin helppoa näköjään. Kartta siinä on, mutta No, en tiedä. Otetaan se X-skanneri sitten ja ruvetaan skannailemaan. Mitenhän sillä voi skannailla mitään? Pitäisikö ne yrittää löytää täältä jotenkin? Tuleeko tässä tämmönen hidden object puzzle, missä pitää vaan löytää joku salainen hotspotti jostain? Toivottavasti ei. Tää on niin hämärää myös tää navigaatio tässä. Et eikö tonne esimerkiksi tonne pääse ylös tonne? Näitä portaita. Tota ei saa auki. Tonne ei ilmeisesti pääse. Täällä jossain oli semmoinen suojakenttä, mihin mä heitin yhden mun toverini naama edellä, koska se oli niin ärsyttävä. Olikohan se tuolla ton oven takana? Pitäisikö se me yrittää käydä siellä sitten? Hissillä ylös. Meillä on nimittäin a security pass is required for access. Jaha. No, Henriksenillä on kaikki security pass. Mikähän se on? Punainen. Jeps. Mutta. Mikä toikin on? Täällä ei voi käyttää skanneria ainakaan mihinkään vissiinkään. Exit SAS-7. Exit SAS-6. Exit SAS-9. Ai. Tästä musta vähän tuntuu, että tässä pitäisi pystyä piirtämään joku kartta tyyliin. Kokeillaan, osaisinko mä ottaa ylös tämän.
Eli SAS 9. On tuolla. SAS 6 on edessä. Toivottavasti ne alienit ei syö mua samalla, kun mä piirrän tätä karttaa tässä. SAS 7 löytyy myös. Mut hetkonen, mullahan on tän alueen kartta, mutta mä en vaan osaa lukea sitä. Siis tuolla on kartta, helvetti vieköön, mutta... Vois mä... noin se toimii. No niin. Mitäs siinä sanotaan? Don't forget, Crespi on 15424321. Okei. Okay. Joku koodi löytyy. Sitä ehkä tarvii johonkin. 15424321. Otetaan talteen, jos sillä tekee jotain sillä koodilla. 15424321. Okei. Okay. Trutsch, kirjoitettu väärin. Boarding room, you are here. Block 1. Transmitter greenhouse, block 2. Jaa. Ei tosta kartasta kyllä nyt tuu hullua hurskaammaksi, että miten täällä menee tää. Tää homma, missä mä nyt oon. Mut ihan kiva, I guess. Onks toi Williams kuolemas nälkään tuolla tai jotain? En tiedä. Mut joo, eli nyt meillä on siis me voidaan mennä 6, 9 tai 7. Mennään 7. Okei, 7:stä löytyy tää suojakenttä. Nyt meillä on koodi. Voidaanko me käyttää tähän koodia? Meillä on myös käsi. Eli hetkonen. Irtokäsi. Verified. Access granted. No niin, sehän oli helppo homma. Mitä nyt tapahtuu? Tuli tämmönen hilpeä humppamusiikki yhtäkkiä. B3. Mitäs sieltä löytyy? Jaha. Pumppa loppui. Pitäisikö meidän tallentaa vielä uudemman kerran nyt kun me päästiin tänne? Mikäs hiton mesta tää sitten oikein? Look. System control. System in standby. Mitenkäs systeemit saa takas päälle? Osaako tää robotti tehdä jotain täällä? Ei näköjään. Täällä on kaikki vaan lepotilassa nytte. Laitteistot. Niille ei voi tehdä mitään muuta. Entrance zone E. Under zone.
Täältä pääsee johonkin alakertaan. Niin meillä oli se skannerikin. Eikö meidän kannata nyt yrittää skanneroida kaikkea jotenkin? En mä tiedä. Go down, turn around, go left. Turn right. Vitsi tää on hämärä tää. Missä kohtaa mä nyt oon tätä? Miten mä pääsen alas noin portaan? Entrance. Ei, nyt mä oon taas täällä. Mä halusin mennä alakertaan. Ei, nyt mä menin ulos koko tästä mestasta. Ei! Voi helvetin helvetin. Kella oli se irtokäsi. Palmprint verified. Access granted. Joo. Mikä Research Center? No mennään sit sinne, jos ei kerran alakertaan pääse. Se kuulostaa paljon mielenkiintoisemmalta. Hei, eikö tää näytä tutulta tää käytävä? Eikö tää ollut just se, missä se Allu jahtas tota avaruuspukumiestä? Näyttää ihan samalta paikalta. Meinaan siinä alkudemossa. Aha, mikäs paikka tää sitten? Täältä löytyy vaikka mitä yhtäkkiä. Onks tää joku laboratorio? Näyttäis vähän siltä. Te, tine, big, no, ne, krr. Take, take, take. Eli tästä saa eri kemikaaleja otettua. No. Vihreät ja punaiset on molemmat myrkyllisiä. Okei, no mutta me ei nyt tiedetä mitä kemikaaleja me tarvitaan, niin ehkä me ei nyt sit oteta vielä mitään. Mitä helvettiä nyt tapahtuu? Saatiin jotain lisää vieraita. Joku hyppäsi kiertoradalle, joku toinen avaruusalus. Outoa. Ja täällä voi katsoa näköjään myös video-CD:itä. Aliens Protector. To use this Aliens Protector, you should follow exactly this program. Aha. Aliens Protector. Tarkoittaako se, että se on joku laite, joka voi suojella meitä alieneilta? Tämä englannin kieli on tässä vähän heikkoa, kun tämä on ranskalaisten tekemä. Tätä on joskus vähän vaikeaa ymmärtää, että mistä on kysymys. Code Room Activation Door. Keep this door closed. Tähän tuolla kryohuoneessa on. Onko siellä joku alieni? Hieno hyppy. Jaha, sekin aukes vaan. Täällä on joku geenieksperimentti. Ja CD-levy täällä... Musiikki-CD-levy oli täällä pakkasessa jostain syystä. Mitähän ihmettä varten? Täällä ei ole mitään muuta.
toi paikka. Hungry! Voi ei. Tulle tuli nälkä kesken tehtävän. Iltaa. Täällä Imatran suunnalla oli ukkoskuuro. 18-19 välillä. Olisiko sitten niin, että sinne pääkaupunkiseudulle päin liikkunut? Joo, siis tosiaan täällä Espoon suunnalla oli todella semmonen kova 3-4 kertaa räiskäytti oikein silleen, että tuntui semmonen tärinä täällä oikein. Mutta mitä hittoa, tolle tuli nälkä yhtäkkiä tolle yhdelle kaverille. Tarkoittaako se, että meidän pitää palata sinne avaruusalukselle? Toimiiko se silleen, että jos mä tallennan? Ja lataa, niin sit se palaa sinne alukselle, koska niin se on toiminut aikaisemmilla kerralla ehkä. Mites mä pääsen nyt sinne alkuvalikkoon? Config. Game ei meno. Ei. Mä en nyt tiedä, miten mä pääsen pois täältä. Pitääks mun vaan kävellä takas sinne avaruusalukselle nyt sitten? Mistä me tultiin oikein? Ja miksi tähän on ylipäänsä laitettu tämmönen typerä nälkämekaniikka vielä kaiken muun lisäksi? Mistä me tultiin? Tuolla on exitti. Jaa, eilen ollut siellä Imatran suunnalla ukkosta. Se voi olla, että se on sieltä tullut tänne päin. Jaas. B3. Mitäs sieltä oven takaa löytyy? B1. Joo. Entrance zone A. Joo, täältä me tultiin. Exit SAS9. Tää joku eri paikka. Look. Ei, tässä ei oo mitään. Voisikohan tähän käyttää sitä X-ray-skanneria? Ei näköjään. Miksi tässä on vaan seinä, jota voi katsoa, jos sille ei voi tehdä mitään? Damn, I'm starving. No voi helvetti sun kanssas. Joo, yritetään nyt sit mennä takas sinne avaruusalukselle, mut... Muistaaks kukaan enää, miten sinne pääsi? Täältä? Ei. Ei, nyt me ollaan ihan hukassa täällä jossain. SAS-13 tulee jo vastaan täällä.
Hetkinen, tuossa lukee exit sas. Tarkoittaako se, että täältä pääsee ulos? Ei kun nää on kaikki sas, nää on kaikki exit sasseja. Mistä hitosta me tultiin? Mihin me nyt jouduttiin? Täällä on joku datakeskus, mut joo, mut kun me haluttiin pois täältä. Tässäkin on joku kartta. P54C, X and 3D map. Zone C, Zone D. Nämä kartat on todella avukkaita kyllä. Olemmeko öksyneet? No, olemme öksyneet kyllä. Nyt pahemman kerran täytyy se sanoa. Kaikkea mielenkiintoista täältä löytyy, mutta kun yhdellä kaverilla on hirveä nälkä, niin pitäisi löytää jotain syötävää. Me unohdettiin ottaa eväät mukaan, kun me lähdettiin tutkimusretkelle. Hei, nyt me päästiin pois täältä. Täältähän me päästään sitten hissillä alas. Tää näyttää jo tutulta. Täällä oli näitä hienoja autoja. Parkissa. This is out. Tosta ovesta. Eikö tosta päästä pois? Joo, täällä on tää Iris. No niin, puvut pois päältä. No niin. Nyt lähestyy jo oikea osuus. Exit. Lift. Täällähän tää oli tää ruoka-automaatti. Plasmatechin hieno valikoima. Eli mitäs nyt sitten otetaan? Real food! Chicken! Kana-ateria. Kuka teistä oli nälkänä? Williams. Onks toi Williams? En mä tiedä. Ei se näyttänyt tulevan yhtään vähemmän nälkäiseksi. Otetaan juustoja. Niin näkyy, että on ranskalaisten tekemä peli. Ei kukaan tilaa tollasii niinku vaan pelkkiä juustoja syötäväksi. Entäs tää kaveri? Jatko ne nyt syössä? Tuolle Connorille tuli täyte, eli toi oli Connor, mutta... Miksi toi Williams ei tullut yhtään enemmän täyteen? Eikö se chicken on edelleen tuolla? Syössä? No niin, nyt tuli Williamsillekin vähän täyteen maha. No tässä haluu jälkiruuaksi vielä tollasia appelsiineja tuolta.
Niin, nyt kyllä nyt kelpaa, kyllä nyt kelpaa. Ja tota... Sitten nämä muut voi syödä vielä vähän leipää, että ne jaksaa. Noniin. Ja toi Lora haluaa vielä varmaan yhden jonkun annoksen. Onks toi popcorn? Joo. Popcorneja. Se ei ole kyllä terveellistä ravintoa nyt kyllä, mutta Loira ottaa nyt sen sitten. No. Mihin ne meni? Yes. Niin, jos tää olisi kunnon tämmönen Sims-simulaattori, niin sit niiden pitäisi käydä kyllä vessassa ja nukkua. Kyllä tuolla on siis, tässä on jotain mittareita tässä näin. Moraali, eli se, että kuinka niinku hyvällä mielellä ne on. Kaikki ihan ok. Armoritaso on sitten vähän huono. Tappeluvoima on todella alhainen kaikilla. Ja sit elinvoima on tollain, no ihan ok. Mut miten näitä muita mittareita parannetaan, niin sitä mä en sitten tiedä kylläkään. Mutta ainakin nyt on kaikilla mahat täynnä, että... Mut tosiaan, miksi tässä on tämmönen mekaniikka erikseen, niin sitä en tiedä, että... Olisin siihen voinut sit tosiaan laittaa kaikki muutkin vaivat, mitä ihmisillä voi olla. Mulla on tämmönen jättiläismäinen tupakka tuolla. Tämä on niinku isompi kuin sikari. Okei, no mutta tällainen taas nyt sitten, kun ruokatauko on pidetty. Se on hyvä, että tauoista pidetään kiinni, että ei jätetä lakisääteistä ruokataukoa kuitenkaan käyttämättä, vaikka ollaankin keskellä tää alienien invaasiota. Okei. Kai me sitten jatketaan tutkimusretkeä tuolla, mitä sieltä oikein löytyy. No voi saatana, täällä menee kaikki ovetkin lukkoon meidän takana. Herikseen, sulla oli se vihreä avainkortti. Mitäs me nyt päästiin ulos täältä sitten? Jaha. Ja siellä taas satelee. Täällä on tullut vähän semmosia kuuroja vähän niinku. Välillä satanut ja välillä sitten taas ei. Mistäs hitosta täältä nyt pääsee ulos? Vitsi kun tää on niin... Tuolla on exit. Noniin. Okay, let's go. Things are going to get hot. I'm with you. Hey. Tämä on oikeasti tyhmin juttu tässä näin. Et kun ne on laittaneet noin päällensä noin asut, niin tää vaihtaa kameraa. Ja sit siis tässä voi oikeasti menettää tossakin niinku siis suuntavaistonsa, että voi vahingossa kävellä ulos tuolta. Siis pitää muistaa, että pitää painaa change view sen jälkeen, kun ne on laittaneet noin asut päällensä. Joo, asut päälle, joo, kävelkää sieltä, joo. Ja nyt ei pidä klikata tosta, vaan pitääkin klikata Change View ja sit tosta noin. Niin tyhmä.
juttu. Olikohan tuolla toisessa päässä jotain? Ei. Täältä ei pääse muuta kuin yhteen suuntaan. No. Joo, mitä jos ei halua nyt mennä tonne? Noni. No tässä tulee taas toi ihme alien visio. Mutta hetkonen nytten. Nyt sitten. Joo, ja tähän tarvitaan punaisen avainkortin vissiinkin. No niin, ja nyt jos yrittäis saada tästä sokkelosta jotain selkeyttä. Eli SAS 6 on edessä. Otas mä lisään tohon karttaan nyt sen. Et silloin kun SAS 6 on edessä, niin silloin takana pitäisi olla exit tästä näin, tästä mestasta. Mihin me viimeksi mentiin? Häh? Okei. Okay. Alienit tuli nyt sitten taas vaan ikkunasta ulos ja söi meidät. The end. Niinku, okei. Jos mä teen ton uudelleen, niin tapahtuuko toi uudelleen tai sama juttu? The end! Siihen se nyt loppui sitten taas. Seikkailu on ohi. Nyt me ollaan taas täällä... Mitä hittoa? Nyt me ollaan täällä avaruusaluksella. Voitaisko mä lähteä nyt himaan täältä? Yeah, what do you want? Captain, I need a status on the Sheridan. Well, a convector has slipped from its axis and three crowns of a micropump have cracked and an error of 0.10 degrees in pitch correction. We may have some difficulty landing. Me ollaan jo laskeuduttu, hei. Toi on aika paha merkki, jos niinku aluksen pilotti ei tajua edes sitä, että me ollaan jo laskeuduttu. Niinku. Mutta jos me haluttaisiin niinku lähteä pois täältä, jos me haluttaisiin tehdä sen laskeutumisen tiedätkö, vastakohta, eli nousu. Se ei nähtävästi nyt onnistu. Mitä mieltä Loorasta? Aha, tässä voi kysellä jopa ton sänkymieltymyksistä, että niinku tykkäisikö se olla sängyssä ton toisen niinku naisen kanssa. Kaikenlaista. Okay, Williams, what do you think of McGinnis? I don't know. She doesn't seem all that easy to get along with. Selvä, selvä. Olet todella hyödytön kaveri. Nähtävästi edelleenkään me ei päästä kyllä tällä aluksella yhtään mihinkään. Hetkinen, mitä tuolla näkyy tähtiä tuolla ulkona? Mutta kyllähän nyt kuitenkin ollaan ihan täällä. Tää on edelleen se sama save kuitenkin, eikö se ole?
Kaikki sama uudelleen pitää tehdä. Sitten joo löyty, joo. Okay, let's go. Let's go. I'm with you. Joo. Sitten vaikein tehtävä on aina löytää tie ulos tästä pirun ilmalukosta. Nyt pitää muistaa change view. Sitten tosta Eiriksestä ulos. Ovi auki. Joo, ja toi alienivisio tulee. Se on vähän kuitenkin varoitus siitä, että alienit voi syödä meidät, mut siis... Olisiko se nyt jotenkin... Onko se sidottu jotenkin aikaan? Onko se, mikä sen laukaisee, että ne alienit syö meidät? Se tuntuu tapahtuvan tuolla sokkelossa pääasiallisesti, mutta... Aha, ei kun toi vaan laski ton alas, en mä sitä halunnut. Missä se nyt on se helvetin... Tuolla. Joo, hissillä ylös. Sitten tää piti ottaa punainen avain. No niin, ja. Mennään tosta kuutosesta suoraan. Ei jäädä huhuilemaan tonne noin, jos se ei täällä tapahdu. Eli täältä löytyy nyt vaan tää ihme datahuone. Eli jos mä kirjoitan tohon karttaan, että SAS 6 datahuone. Mä tein tällaisen hienon makeshift-kartan. Eikö se ole aika upea? Tuolla on toi koodi tuolla. Niin suodattimet ja laitetaan tuohon. No niin, nyt on hieno kartta meillä siinä. Pystytäänkö me täällä datahuoneessa tekemään yhtään mitään muuta kuin katselemaan näitä pyöriviä palloja? Ei. Täällä on vaan tää kartta ja that's it. Okei, no mutta tää oli SAS 6. Katsotaas nyt sitten, mitä noin muut SASit oikein on. Katkoen, tossa luki taas SAS 8. Eli SAS 8 on toi exitti itse asiassa. Katsotaas se tohon noin. Tolleesti. Okei. Okay.
saa 7. Niin siellä on toi suojakenttä. Ja sit se johtaa tosta vielä eteenpäin. Eli kun me käytetään tohon kättä, niin me päästään siitä läpi. Tää oli tää humppatsone, eli entrance zone tai jotain sellaista. B3. Nyt on vaikea sanoa. Pistäis tohon B3 nyt sitten. Onks tää vielä eri paikka? Onks näitä humppahuoneitakin kaksi? Jos tää oli niinku entrance zone A, niin onks täällä nyt sit niinku, meneekö tää vielä silleen, että täällä on entrance zone B. Joo, ja sit täällä on under zone vielä. Tää nyt tää jatkuu vaan. Tää on helvetin iso paikka. Under zone löytyy täältä. No niin iso tää kartta jo, että tää ei mahu enää mihinkään. Olisiko se joku tollanen? Tollanen se kartta sitten. Okei. Kokeillaan mennä tänne alakertaan, jos me löydettäis sieltä jotain mielenkiintoista. Täällä on vaan portaat jatkuu ja jatkuu. Level 02 exit. Oh shit. Nyt me taidettiin löytää se alienien pesä. Se mikä oli siinä alkuvideossa, mikä me katsottiin. Tää ei vaikuta nyt yhtään hyvältä. Go down, go down. Mikäs me sieltä saatiin?
No, mikä lieneekään. Joo, tää on paha paikka nyt kyllä. Täällä tulee syödyksi aika suurella todennäköisyydellä. Ehkä meidän kannattaa poistua sieltä. Mutta me voidaan jatkaa vielä alaspäin. Pitäisikö tallentaa tähän väliin? Ettei taas jos alieni syö, niin ei pidä tehdä tätä uudelleen. Jaha, siellä oli taas joku niin paha viesti, että se on jäänyt moderaatioon, mutta mä en itse asiassa näe sitä nyt tällä hetkellä mistään kautta, että mikä se viesti oli. Mä en voi hyväksyä sitä. Toi chatti-plugini, mikä mulla on tossa noin, niin se näyttää vaan valkoista tällä hetkellä. Sun pitää nyt yrittää muotoilla se jotenkin paremmin. Vähemmän loukkaavasti. Okei, go down. Täällä on joku ovi. A security pass is required for access. Eiks meillä ole tarpeelliset security passit? Keltainen passi, olisiko se mitään? Ei. Punainen. Ei. Vihreä. Ei. Eli tähän tarvii jonkun security passin, mitä ei vielä sitten ole meillä. Sitten täällä jotain kamaa. Onks noit kun hyppykaapelit, niinku starttikaapelit, niinku autoa. Näyttäis vähän siltä. Oli viestin sisältö. Mikä oli viestin sisältö? Tähän näillä esineillä oikein tekee. No, meillä on nyt kuitenkin starttikaapelit ja joku ihmeellinen laite, mikä me saatiin sieltä alienien pesästä, mutta en tiedä mikä se mahtoi olla. Miten mä pääsen nyt taas pois täältä? Go up. Nopeasti pois oli viestin sisältö. Okei. En tiedä, mitähän se mahtoi siinä sitten nähdä vikaa. Eli tuolla on entrance zone A. Mitäs täällä sitten on? B3. Jatkanen nyt, mut siis... Eiks nää molemmat johtaneet entrance zone ei? Ehkä mä käsitin tän väärin. Ehkä tässä ei oo erillistä entrance zone B, vaan ehkä se oli niin, että toi B3
3 johti tuonne Undersoneen. Tätä on vaikea kartoittaa tätä paikkaa, kun tää on niin mystinen. Ei. Tää B3 oli siis tää paikka. Eiku mä jotenkin onnistuin kävelemään väärinpäin. Joo. Eiku tää B3 on tää paikka, missä on vaan näitä ihmeellisiä tietokoneita. Hetkonen, täällä on muuten joku tietokone, mitä me ei ole käsitelty vielä. Eli tää on System Control, ja mitä hittoa, taas tänne tulee joku vierailija. Eiks toi avaruusalus tullut tänne jo aikaisemmin? What the fuck? Nää on space jockeita. Mitä ihmettä? Siis noi on niitä alieneita, joiden sisältä ne seka-alieni oli tullut siinä, niin kuin, joka oli rakentanut sen avaruusaluksen, mistä ne alienin munat löytyi. Mut ne oli elossa tossa noin, ja ilmeisesti ne alkoi räjäyttää koko tämän paikan paskaksi. Mitä ihmettä? Miten me voidaan sitä välttää? Todella mielenkiintoista. Noihän siinä Prometheus-leffassa sitten retconnattiin niin, että ne ei olekaan sitten tollasia alieneita, vaan ne oli vaan jotain tyyppejä ukujen sisässä. Mut siis B3 on system control, ja siis ilmeisesti se kartta meni niin, että täältä entrance zone A:sta pääsee sitten erikseen under zoneen. Se oli niin kuin oikeasti, miten se homma meni. Mutta. Mitäs nyt sitten? Jos me jatketaan, niin nyt meidät räjäyttää jotkut muukalaiset. Miten sitä olisi tarkoitus vastustaa? Voidaanko me... Please insert your ID card. Eli tähän tarvitsisi jonkun ID-kortin. Ei se ole kuitenkaan se, mikä me löydettiin tuolta maasta. Esimerkiksi tää. Tossa ei lue mitään, että mikä toi on, mutta kokeillaan sitä. Ei. Se ei käy siihen. Eikä meillä mitään muuta ID-korttia ei ole. Nämä systeemit ei ole kuin standby-moodissa täällä näin. Tai pitäisi jotenkin saada päälle ehkä nämä tukikohdan järjestelmät. Suoraan sanottuna mä en ymmärrä, mistä me löydettiin toi Anderson enää, mutta siis täältä me ainakin nyt löydettiin niin kuin research. Mesta. Täällä toisessa suunnassa sitten. Exit B7.
Mielestäni täällä toisessa suunnassa oli labra. Mitäs täältä B7 sitten löytyy? Sinnekin tarvii security passin ja se ei tietenkään ole se mikään mikä meillä on tällä hetkellä. Punainen passi. Ei. Keltainen. Ei. Joo. Eikä se ole vihreäkään, koska vihreä toimii vaan siellä meidän avaruusaluksella. Okei, okay, meillä on nyt ainakin kaksi paikkaa, mihin me tarvittaisiin joku uusi security passi. Sitten meillä oli tää ihmeellinen laboratorio. Tarkin vielä exitti. Cold room. Forthine. Täällä on kaikkea kemikaaleja, jotain pulloja ja puteleita, mutta mitä... En mä viitti ottaa näitä, kun en mä tiedä mitä ihmettä mä pitäis tehdä niillä. Se voi ehkä olla jotenkin, että mun pitäisi sekoittaa noista joku ihmeellinen seos, jolla mä sit saisin jotenkin suojan niiltä alieneilta tai jotain. Ehkä. Toi ovi ei niinku tunnu aukeavan. No mitä? Ampuuks noi alienit meidät nyt tuusan nuuskaks vai? Joo. Mitä helvettiä? Eikä ainoastaan meitä, vaan koko saatana planeetan räjäyttivät saman tien. Mitä helvettiä? The end. Nyt voisi kyllä kysyä, että mitenhän toi olisi ollut tarkoitus estää sitten, että tyypit räjäyttää koko planeetan sun alta. Ei ainoastaan, että niin kuin toi koko tukikohta olisi mennyt paskaksi, vaan koko saatanan planeetta. Niin kuin. Nyt on kyllä aika hämärää. Mitä olisi voinut tehdä toisin, että tämä olisi estetty? Ja niin kuin vaikka mä saisin noin tukikohdan jotkut järjestelmät toimimaan, niin todellakaan siinä ei ole mitään sellaisia puolustusjärjestelmiä, joilla me pystyttäisiin taistelemaan noin voimakkaita alieneita vasta, jotka pystyy räjäyttämään kokonaisia planeettoja tuosta noin vaan jollain kahdella paukulla. Musta tuntuu nyt siltä, että mä ehkä jätän tän hautumaan tän pelin vähäksi aikaa ja yritän miettiä vähän näitä lisää. Mut me saatiin hieno kartta nyt kuitenkin ainakin piirrettyä ehkä mahdollisesti tästä. Se näyttää täältä. Eli... No joo. Ehkä me jatketaan tän piirtämistä sitten myöhemmin. Mutta. Mutta mä voisin ehkä kokeilla jotain toista alieniseikkailua tähän nyt. Sitten, jos kerran tää on näin harmillinen, että tää koko ajan päättyy tollaisiin brutaaleihin kuolemiin. Nimittäin pitkään hän, hetkonen,